Niin, tervetuloa kasvinsuojelujakson pariin. Täällä olemme Serafino Ruislohkolla. Ja tämä ei nyt enää tälle kesää enempää kasvinsuojelua kaipaa, mutta... Muut viljat varmasti kaipaa. Mennään katsomaan, mitä ollaan tehty ja mitä vielä tehdään. Suunnitellaan tulevia. Tuu mukaan! Esitellään vähän meidän ruiskutuskalustoa. Eli meillä on Amazonet UX3200 ruiskuna 20 metrin huomistolla. Ja sitten meillä on tällainen Isarian kasvustosensori tuossa edessä, jota käytetään korrensääreen ja tautiaineajoissa. Eli se haistelee tuota kasvuston vihermassaa ja väriä. Ja sitten ohjaa tuonne ruiskuun vesimäärää. Eli jos ajetaan nyt ruiskulla vaikka 130-135 litraa vettä hehtaarille, niin tuonne Isariaan voi sitten asettaa, että laitetaan huonompiin kasvustoihin 20% vähemmän ja hyviin kasvustoihin vaikka 20% enemmän. Sitä saa sitten säätää, jolloin sitten tämä Isaria ohjaa tuota ruiskun vesimäärää koko ajan hyviä ja huonojen kasvustojen mukaan. Tällä kasvustosensorilla on monta hyötyä, eli sillä pystyy optimoimaan sen oikean ainemäärän, eli huonoihin kohtiin ei tule liikaa ja hyviin kohtiin ei tule liian vähän. Rahan säästöä, luonto säästyy ja kasvustoon tulee sitten se optimaalinen, mitä halutaan. Tälläkin lohkolla, kun on 20 hehtaaria, tässä on maalaji vaihtuu hiesun ja saven kanssa. Niin se olisi tosi vaikea sitten etsiä sellainen kompromissi ilman tätä sensoria, että minkälaista ainemäärää käytetään. Ja jos itse yrittää säätää miinuksella ja plussalla tuota vesimäärää, niin siitä ei tulisi yhtään mitään pitkä juoksus. Tänään oli ohjelmassa tautiaineen ruiskutusta ja korrensäädettä, eli tankkiin meni vähän korrensäädettä ja priaksoritautiainetta. Ja nyt kun tässäkin pellolla vaihtelee, eli on tosi rehevää kasvustua, minun on tautia painetta hiukan enemmän ja lakoriskiä, niin sitten tuli nyt sitten hieman enemmän. Sitten on savisempia kohtia, minä on harvempaa, niin sinne laitettiin sitten tämän sensorin avulla sitten vähemmän korrensäädettä ja vähemmän tautiainetta, koska kasvustokin on vähän harvempaa. No niin, katsotaan täältä näitä meidän ohra-ajatuksia. Nyt ollaan Maire-ohra-lohkolla samalla, missä käytiin snapsia lannoittelemassa tuossa edellisessä jaksossa. Ja katsotaan kasvinsuojelun näkökulmasta, mitä tänne kuuluu. Elikkä tää on nyt saanut MCPAan ja tuulerin. Ja sillä rikat on pysynyt tosi hyvässä kurissa. Täällä on hyvin vähän pientä rikkaa alla. Ja ollaan saatu hyvä peittävä kasvusto aikaiseksi. Tämä on saanut myös Medaxia 03 ja omaan silmään tämä näyttäisi aika hyvältä ja tasaiselta ja suht hyvän lyhyenä, eli Medaxi on toiminut tosi hyvin. Tänään tämä on saanut nyt sitten Priaksoria ja pikkasen Trinexapakkia vielä tukemaan sitä kasvua, kun sitä täällä rehevänä jatkuu. Ja Priaksori me ollaan valittu tähän nyt sen takia, että sillä saadaan hyvin panterilaikkutehoja. Ja toinen, mikä sitten on ollut hyvänä tässä Priaksorissa, niin siinä on jonkun verran sitten tätä stressiä lievittävää vaikutusta, niin sitä sitten hyödynnetty siinä samalla. Äsken oli puhetta, että lippulehtivaiheessa tehdään toimenpiteitä ja voitaisiin vähän tsekata, että miltä se lippulehti näyttää. Elikkä lippulehti on tämmöinen suippo ja yleensä pienempi kuin edeltävä lehtensä. Se on viides lehti, joka noiden sirkkalehtien jälkeen sinne tulee, eli sitä voi myös laskea, mutta silmä oppii kyllä näkemään. Se on ensin tällainen pysty ja sitten se vähän laakee auki tuonne. Ja kun katsoo tätä kasvustoa, niin se näyttää niin kuin siellä olisi paljon pieniä lippuja. Ja minkä takia lippulehtivaiheen tunnistaminen on tärkeää? Se on just se hetki, kun ohralle tehdään nämä tautitorjunnat. Ja se on myös tärkeää siinä mielessä tunnistaa, että silloin tehdään viimeisiä korrensääteitä. Eli tämä lippulehti kannattaa opetella tunnistamaan hyvin. Ja nimenomaan se, että missä kohtaa se on vielä tämmöinen pieni ja vähän pysty,
se on monta kertaa niin, että se tulee tämmöiseksi pienenä pystynä ja sitten se levittäytyy auki jonkun ajan päästä. Lippulehtiä kannattaa tarkkailla. Nyt tulimme tällaiselle vähän ongelmalohkolle, mihin on ollut pillikkeen kanssa valtavia ongelmia. Eli siellä ei ole saatu täydellisiä tehoja pillikkeen torjumisessa takavuosina, vaan pillikematto on jäänyt sinne viljakasvuston alle. Ja sitten aloitettiin tekemään korjausliikkeitä ja vaihtelemaan aineita. Ja nyt ollaan päästy sitten tässä pillikkeen torjunnassa niskan päälle. Eli gramma-aineettahan pitäisi lähtökohtaisesti tehota pillikkeeseen, mutta täällä niin ei käynyt. Ja nyt sitten useampi vuosi käytettiin Arolex-valmistetta ja sillä todennäköisesti ollaan saatu sitä resistenssiä jonkun verran pulettua tai ainakin pillikepainetta pienemmäksi. Ja nyt näyttää siltä, että kun tänä vuonna päästiin kokeilemaan Tuuler MCPA-yhdistelmää, niin näyttää siltä, että se on toiminut tosi hyvin. Eli pillikkeet on kuollut kauniisti. Tuulerhan toimii niin, että se pillike näyttää ihan elävältä, jos sitä päälle päin pikaisesti katsoo, mutta kasvupiste on kuollut, kasvu pysähtyy ja vielä näin pari viikkoa ruiskutuksenkin jälkeen, niin katsoo tarkemmin, niin sieltä nähdään se keltainen, kertyvä kasvupiste ja tiedetään, että se siitä jonkun ajan päästä sitten nuupahtaa lopullisesti. Eli havaintojen tekeminen kannattaa opetella tunnistamaan, että miten ne meidän valitsemat aineet tehoo, miten niiden pitäisi toimia ja sitten katsotaan havainnoilla ruiskutuksen jälkeen, että toimiko ne niin kuin me suunniteltiin ja toivottiin. Ja sitten tehdään sitä havainnointia sinne syksyyn ja puintiin ja puinnin jälkeenkin saakka. Muutama ajatus kasvun sääteistä. Eli kasvun sääteitähän käytetään sitä varten, että saadaan korsi jäämään sillä tavalla lyhyemmäksi, että lakoriski pienenee. Ja täällä Etelä-Pohjanmaalla ja Pohjanmaalla se onkin aika tärkeä toimenpide, kun maasta saattaa irrota sitä typpeä ja lakoriskit voi olla tosi kovia. Ja tässä nyt on ohraa ja lähinnä haluaisin kertoa, että tuo kortta säädetään silloin, kun se on kasvussa. Eli kun ohra lähtee kasvamaan tuolta alhaalta ylöspäin, niin alemmat solmuvälit lukittuu aina sitten ylöspäin ja sitten ylemmät solmuvälit kasvaa. Eli aikaisemmilla korrensäädekäsittelyillä saadaan vaikutusta tuonne alempiin solmuväleihin ja sitten kun kasvukausi etenee, niin vaikutusta saadaan ylempiin solmuväleihin. Ja korrensääteissä haasteellista on se, että monta kertaa ruiskutusolosuhteet saattaa olla tosi vaativia. Ei oikein uskalla laittaa tarvittavia annoksia. Ne voi olla niitä, mitkä sitten pelottaa, jos sitten ohrat tähkät jääkin tuppeen tai tulee muita vaurioita, koska ne on rankkoja aineita. Mutta noin niin kuin, jos miettii, että millä sitä riskiä pystyy pienentämään, niin totta kai voi ajaa useampia käsittelyitä pienemmillä annoksilla. Tai sitten yksi hyvä vaihtoehto on valita sellaisia valmisteita, jossa on nopeasti vaikuttavaa tehoainetta ja hitaasti vaikuttavaa tehoainetta. Ja yksi näistä tällaisista valmisteista on Medax Max, joka on siinä mielessä hyvä, että se sopii sekä ohralle että kauralle ja vehnälle ja rukiille. Eli on tämmöinen vähän jokerikortti siellä kasvinsuolainen varastossa. Nyt olemme täällä mesikkäpellolla. Tässä on toisen vuoden mesikkä. Ja tämä on nyt tänä vuonna tällainen saneeraus kasvina. Ja tuodaan vähän peltoon kasvuvoimaa. Täällä on typpinystyröitä, jotka imee ilmasta typpeä. Ja sitten tämä juurimassa muutenkin tuo ravintoa kaikille maroille ja pienelijöille. Tässä mesikkä niitetään, murskataan tänne ja elokuussa sitten kynnetään ja kylvetään ruistään. Kiitos kun olitte mukana tässä jaksossa. Laittakaahan kanavat seurantaan sosiaalisessa mediassa, niin kuulette, koska seuraava jakso tulee. Tervetuloa mukaan myös silloin.